huomenta kaikille teillekin sinne. Tää viikko on ollut vähän sekava. Meillä on se 140 viikko just nyt menossa. Loppuu kyllä siis ihan kohta. Mutta joka tapauksessa niin mä en oo kerennyt oikeastaan istua koulussa muutama hassun tunnin tällä viikolla. Sen takia, että meillä oli ensinnäkin 2 harjoitukset tällä viikolla. Ne harjoitukset oli maanantaina ja tiistaina. Ja ne vei mun tunneista ja sitten kun mä olin ylimääräistä vielä siellä, koska mun piti harjoitella erikseen vielä omia juttuja. Sitä varten menee niissä esityksissä ja sitten oikeasti nappiin ne suoritukset. Sitten keskiviikkona meillä oli ensimmäinen esitys. Ja torstaina meillä oli toinen esitys. Ja ne vei multa sitten aikaa. Ja sitten, no tää perjantai on semmonen päivä muutenkin, että meillä ei ole ollenkaan koulua. Ja nyt mä menen vasta tunnin myöhemmäksi kouluun ja menen alakoululle ja sitten meillä on siellä joku juhlaa näyttely. Ja käydään kattoo sen. Ja sitten meillä on koulun juhlalounas ja kohta päästään koulusta ja lauantaina on koulupäivä ja mä menen 8:30 ala-asteelle ja 1 alkaa juhla ja mä esiinnyn siellä ja sitten mä lähden kotiin. Niin. Ja sitten toisekseen niin ei oo muutenkaan ollut ihan mun viikko nyt tässä tämä ihana viikko. Mä huomaan mun meikit täällä aivan, koska mä en oo vielä ihan päässyt pesemään ne kokonaan pois. Ja mua väsyttää ihan tuhottoman paljon. Mut niin, ei ollut mun viikko. Mä oon melkein kohta koko vartalo kipsissä. Silloin, mikäs se oli? Keskiviikkona. Niin, kun oli se eka esitys. Niin siellä ekassa esityksessä niin mä onnistuin. Tai sen eka esityksen jälkeen, kun mä tulin kotona käymään mä tulin koulusta kotiin, joo. Niin mä astuin neulan päälle, joka upposi semmoset 1,5 senttiä mun kantapäästä sisään. Tuntuu ihan kivalta. Nyt siinä on mustelma ja semmonen pikkuinen reikä ja se on hiukkasen kipeä. No, eilettäin kun tultiin tuolta esityksestä, niin tossa vähän ennen meidän kotia, niin mä semmoselle hirveälle jäätikölle niin vedin kyljelleni niin, että mulla aukesi polvi ja taittu ranne. No, ei siinä mitään. Mä sitten kävin kotona ja menin takas kouluun. Ja kuviksen tunnit sitten mentiin alakoululle. Niin siellä oltiin lähdössä sieltä ja mä puolin itseni päälle tai niinku varpaani päälle penkin. Joka oli tosi kannattavaa. Ja sitten kun mä tulin sieltä, mä menin Honkapirtille käymään nuokkarilla. Niin mä otin vähän matsia oven kanssa siinä sitten, kun kävin kotona äkkiä siinä yhdessä vaiheessa. Tulin Honkkiselle takaisin, otin matsia oven kanssa. Nyt mulla on kynnäaluset mustana. Ja kipeänä. Ja mulla ei toimi oikeassa kädessä sormet kunnolla. Pitäisikö ehkä näyttää terkkarille, että mitä hän tässä on tapahtunut. Mulla liskautuu nämä 3 sormea. Etusormi liskaantui silleen, että se liskaantui ihan tosta kädestä, tai silleen, että siinä ei ole mitään. Se on ihan tommonen kohtuun normaalin näköinen. Hienosti kynsilläkä. Ja sitten keskisormi liskaantui aika keskeltä silleen, että tää on oikeasti aika turvoksissa ja tää on tosi kipeä. Sitten on toi nimetön, joka liskaantui sitten ihan tuolta melkein tyvestä asti.
oikeastaan kaikista pahimman näköinen tää nimetön. Ja mä odotan nyt, että lauantaina tapahtuu oikeasti kans jotain aivan kauhean traagista. Mä jään auton alle tai jotain. Mulla on kohta koko vartalo kipsi ja mä en pääse mihinkään mun huoneesta, kun mä oon niin paikattu. Joo, mutta mä lähden kohta kouluun katsomaan sen näyttelyn ja syömään kalakeittoa. Ja sit mä tuun takas kotiin. Sitten mä oottelenkin koko loppuillan, että kultapienoinen tulee tänne. Ja mä kerron kyllä sitten mun rakkaastani enemmän, jos ja kun saan luvan kertoa. Ja jos ja kun koen aiheelliseksi kertoa sen enempää. 3 kuukautta tuli viime perjantaina täyteen. Olen hyvin onnellinen tästä. Mut mä lähden nyt sinne kouluun kohta. Ehkä. Joo. Okei, no niin, moi.